Eli tämä vielä nopea kertaus, eli tämä on perustuslaillisen oikeuden rikkomista, että forssipoliisi täysin arttumaisesti niin estää meitä olemasta tuossa Forssan samalla alueella tai tässä vieressä pari kolmikkialuetta, missä voitaisiin olla mielenilmaisussa. Mutta Forssan poliisi on arttumaisesti ja ensimmäistä kertaa oikeastaan Suomen historiassa näin hepposin perustein kieltänyt meitä olemasta, vaikka me ollaan kaksi kertaa siinä oltu jo täysin laillisesti. Ja nyt tänne Tarja Lindstedt komissaaria, niin kehitti mitä ilmitoisemman tekosyy, että me kuulemma herätetään pelkoa ja levottomuutta tässä ympäristössä. Ja tää on niinku käsittämättömän tasolla. Ja sit vielä tällainen kuin orava, tällainen ylikonstaapeli, niin orava, niin sit vielä alkoi valehtelemaan mulle. Kun mä sanoin, että me tullaan tästä näin ohi kulkemaan tuolta Vokista, olis vielä 100 metriä, 150 metriä eteenpäin, niin hän se oli ihan ok, ja se oli myöskin tälle komissaario Lindstedtille, Tarja Lindstedtille myöskin ok. Mut sitten tässä näin, just ennen kuin tuli tää marssi, niin ne uudelleen määritteli sen, mikä on ohi. Et se ohi kulma on sellainen, että se on niinku pari sata metrin päästä, niin se on silloin ohi. Tämä on ensimmäistä kertaa, kun mä kuulen tällaisen määritelmän, mutta mä tiedän sen, että tämä on Forssassa vähän oma kieli, mutta tämä on mennyt vähän jo pitkälle, tämä poliisin oma kieli, että se ei ole näitä suomalaisten kieli. Ei se ole rivipoliisin vika. No ei se ole rivipoliisin vika, kyllä. Tuossa me puhuttiinkin siitä, että useimmat rivipoliisit on niinku asiallisia, mutta mä en tiedä, onko se nyt kaivannut kaikki narttumaisimmat tyypit tänne mistä ihmeen koloista tänne Forssaa. Että enpäs tiedä, mutta tällä hetkellä kaikki narttumat, mitkä on tullut mun selittää, ne on ollut kyllä naispoliisit, en tiedä, että eikö miespoliisit uskalla, että... Ensin! Oma kansa ensin! Oma kansa ensin! Mielenosoitus on päättynyt. Poliisi käskee poistumaan paikalta tai poliisi ottaa kiinni. Miten sä voit käskeä meitä vittu lähtee? Mitä vaan saatana? Helppi saatana! Teidän täytyy päättää se jo aika kohta. No niin, eli tuli nyt mielenosoitus päätetty ja nyt jokainen tietenkin kulkee missä huvittaa ja poliisi tuossa ilmoitti juuri, että he pidättävät jokaisen, joka jää tähän grillille pyörimään. Mä en tiedä mitä grillinomistaja tästä mieltä, mutta tällaista tämä nyt on. Eli todella, siis oikeasti mä oon niinku historia mun pääaineenani ja oon sitä tutkinut paljon ja Suomen historia on tuttu ja koskaan en muista. En muista tällaista tilannetta milloinkaan Suomen historiassa, että perustuslaillista oikeutta kokoontua olisi näin paljon loukattu ja näin törkeästi, tällaisella valehtelevalla, törkeällä, tällaisen narttumaisella tavalla vielä. Että no tietenkin tässä teillä kaikki mahdolliset valitukset sun muuta, mutta mehän tiedetään, että poliisi, syyttäjä ja tuomari on tällaisen niin kuin murhakolmion tehnyt. Ja se on nykyään ihan oikeasti murhakolmio, koska tällä tavalla niin poliisi voi niin kuin estää laillisen mielenilmaisu ja sitten käytännössä he suojelevat sitten näitä turvapaikanhakijoita. He tietää tuolla, että poliisi koko ajan suojelee heidän rikollista toimintaansa kaikilla tavoilla. He tietää, että jos he tekee jotain, niin heille ei tapahdu yhtään mitään. Ja jos jossakin vaiheessa jotakin tapahtuu, että tulee joku tuomio, se on ehdollinen, tai sitten he pääsee tohonkin luksusoloihin. Eli heille ei oikeastaan mitään hävittävää siinä, että he tekee rikoksia, käytetään törkeästi. Ja nimenomaan Suomen poliisi koko ajan antaa tällä signaalia näille turvapaikanhakijoille, että te olette ykkönen tässä maassa. Te saatte kaiken. Te saatte tehdä mitä vaan. Te saatte täyshoidon. Te saatte kaikki rahat. Kaiken mitä te haluatte. Te saatte loisittaa maassa vaikka kuinka kauan. Ja sitten jos te joku paperi jossakin vaiheessa ilmoitetaan, että ei pitää poistua, niin käytännössä ei pidä poistua, vaan te voitte jäädä tänne. Ja Suomen kirkkohan on myös ilmoittanut, että he tulee auttaa kaikilla tavalla näitä, jotka jää laittomastikin maahan. Eli nämä nyt tietää, ja se on signaali on mennyt myöskin ympäri maailmaa, että Suomessa tehdään kaikkeen, kaik,
viranomaiset tekee kaikkeensa näiden turvapaikanhakijoiden puolesta ja antaa niiden ihan täällä huseerata ja tehdä rikoksia ja hyökätä nuorten naisten kimppuun. Tämä on nyt aika hurja tilanne. Katsotaan nyt, koska täällä on mielenosoitus loppunut, katsotaan nyt tuleeko poliisi nyt vielä kertoa, että tässä ei saa enää olla. Tässä oli selvästi tuli voimakkaita tunteen ilmaisuja nyt tässä näin. Et toivottavasti poliisikin tajuaa sen, että kuka täällä oikeastaan maassa määrää, se on kansalainen. Jos on 100 ihmistä sanomassa jotain, ihan niin kuin kävi Puotilassa. Puotilassa on sama juttu, että yksi poliisi tuli repimään pois meidän kaiuttamme ja kielsi meitä puhumasta kirkon portailla. Niin, siinä sitten 100 ihmistä oli jo niin kuumana, että se poliisikin tajus vähän perääntyä siitä pois, koska jos poliisi käyttäytyy tällä niin kuin tsaarin aikaisesti, niin ne kuvittelee, että ne voi tulla rikkomaan perusoikeuksia ja vaan käskemään ihmisiä tollaan vaan. Niin poliisille käy jossain vaiheessa huonosti. Niin kuin tässäkin nähtiin, jo muutama ihminen alkoi kuumenemaan. Tämä on tilanne, ja se on nimenomaan poliisi itse aikaansaa, koska suomalaiset ei ole mitään ruotsalaisia. Ruotsissa toi toimii, että poliisi tulee käskemään ja vainoa kansallismielisiä. Ruotsissa se toimii, että valtamedia valehtelee koko ajan. Ruotsalaiset on käsittämättömiä nyssöjä, mutta suomalaiset ei ole. Suomalaiset on enemmän niin kuin jotakin unkarilaisia tai virolaisia tai vastaavasti. Et me ollaan kuitenkin niin kuin idän ja lännen rajalla. Me ollaan osittain niin kuin länsi-eurooppalaisia, osittain itä-eurooppalaisia. Ja toivottavasti me saadaan nyt se itä-eurooppalainen puoli. Nyt siitä olisi tosiaan hyötyä, että ihmiset uskaltaa alkaa niin kuin pistää vastaan tätä Ruotsin mallia ja uskaltaa pistää vastaan tsaarin aikaista niin kuin poliisimentaliteettia ja uskaltaa pistää niin kuin maanpetturipuolueita vastaan. Et älkää nyt ihmiset vaan menkö taas sitten niin kuin äänestämään vaan vanhoja puolueita. Se on se varma tuho, koska ne on tämän takana. Nyt meillä on niin kuin totaalinen todiste siitä. Kaikki tämä on niin kuin hallituksen tahto. Ja poliisit tekee täsmälleen niin kuin hallitus haluaa, niin kuin NERC haluaa. Ja ne on kaivannut tällaiset poliisit nyt maan alta siitä, jotka tulee tänne määräilemään meitä. Mutta suomalaiset ei ole ruotsalaisia, nyt ollaan kyllä pistämään hanttiin loppuun asti. Kiitos teille, että olitte tässä nyt mukana. Ja